Tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto-kanavalle jälleen kerran. Tosiaan, ennen kuin ryhdytään noihin lokakuun Halloween hullutteluihin oikein urakalla, niin viimeistellään tämä Sword & Sorcery syyskuu tässä. Sillä videolla, minkä mä teille lupasinkin silloin syyskuun alkupuolella. Jees, lähdetään sitten liikenteeseen. Elikkä mulla on tässä nytten minun mielestäni 10 parasta Sword & Sorcery-elokuvaa, ja mä oon tosiaan laittanut tähän nyt säännöksi sen, että mä oon jättänyt kaikki tämmöiset Merlin-jutut pois, mä oon jättänyt Excaliburin pois, kaikki tämmöiset Willowt, mitkä on enemmän vähän tämmöistä fantasiasettiä. Siis nää on nyt lähinnä siis tämmöisiä niin kuin barbaari Sword & Sorcery-elokuvia. Okei, eli lähdetään numerosta 10 liikenteeseen, ja sehän on tietenkin The Sorceress. Eli saksalainen Blu-ray löytyy tästä Die Macht des Lichts. Eli tämä on tosiaan tämä Jack Hillin ohjaama leffa. Jack Hillin ohjastan jollain salanimellä, mikähän se nyt oli, lukeekohan sitä edes täällä. Joo, mutta siis se oli jotenkin, se ei ollut kauhean tyytyväinen studioon niin kuin valintoihin ja näin, niin se sitten oli silleen, että no, mä teen tämän jollain toisella nimellä. Tämä on tosiaan tämä leffa, missä Lee Harris ja Lynette Harris näyttelee pääosaa. Nämä kuumat kaksoset, blondit naiset. Ja sitten tämä on Roger Cormanin tuottama elokuva. Ei hänen ohjaamansa, mutta kuitenkin. Okei, tämähän menee ehdottomasti siihen halpispuolen leffoihin, mitä näihin Kasaris Sword & Sorcery-leffoihin tulee. Eli mä puhuin tuossa mun Kulttikelat-jaksossa, missä mä käsittelen The Barbarians-elokuvaa, tai The Barbarians-elokuvaa. Niin siinähän mä sanoin, että 80-luvun loppupuolella alkoi tulee jo niinku tämmöisiä komediallisempia ja ei niin ehkä vakavamielisiä tämmöisiä Sword & Sorcery-leffoja. Että ne oli aina useasti enemmän tai vähän vähemmän parodioita siitä genrestä. Ja tää on ehdottomasti niitä, että siis tässä on nyt sitten otettu niinku vetonaulaksi kaksi Playboy-tyttöä, jotka ovat kaksosia. Sillä on saatu varmasti niinku jengiä katsomaan tätä leffaa. Toki tässä on ihan ok tarina, ja siis tässä on ihan ok tämmöistä niinku actioniäkin ja muuta. Tää ei ole semmoinen niinku tuskallinen katsoa. Vähän kuin joku Barbarian Queen. Tää olisi voinut taistella vaikka Barbarian Queenin kanssa tällä mun top 10 listalla siitä kymppipaikasta, että kumpi pääsee. Kaiken tämän tämmöisen niin kuin sleazin, väkivallan ja alastomuuden ja tämmöisen lisäksi, niin siinä pitää olla jotakin. Että tän jaksaa niin kuin katsoa niin kuin oikeasti loppuun. Tässähän nämä kaksoset on siis niin kuin syntynyt jollekin. En muista, oliko se joku velhotar tai joku tämmönen nainen, jolle syntyy tämmöiset kaksoset, ja sitten nämä pitää niinku piilottaa sitten tämmöiseltä pahikselta. Mä en muista, mikä sen pahan velhoäijän nimi tässä nyt oli, mutta ne pitää siltä piilottaa, ja ettei se pääse uhraamaan sitten. Oliko se niin, että sen piti tappaa toinen näistä, vaan että se kumpi on syntynyt ensin tai jotain. Ja sit se saa jotain suuria voimia, kun se tappaa. Ja sit tässä on just tää, että okei, se ei tiedä sitten, että kumpi näistä kaksosista on syntynyt niin kuin ensin ja tälleen näin. Ja päähenkilöt, siis ihan niin kuin miespääosaakin myöten, niin on aika semmosia airheadejä, vähän hölmöjä. Ja niin, tää on tämmöstä niin kuin hyvin onttoa, siloteltua fantasiaa. Mutta hauska leffa kuitenkin, niin se on tällä listan sijalla 10. Jees, listan sijalta 9 meiltä löytyy Albert Pyynin Sword and the Sorcerer, eli julma miekka. Joo, eli tämähän oli sitten niinku yksi näitä, mitkä laukasi tätä Sword and Sorcery-genreä yhdessä Conan Barbarin kanssa. Nämähän tuli jollain kuukauden erolla leffateattereihin. Tämä tuli joku kuukauden ennen Conania leffateattereihin. Ja ehkä vähän väärin sanoa, kun mä oon puhunut, että no, Conan niin kun Barbari on ehkä vähän tullut tämän vanavedessä. Ne on lähtenyt tuotantoon varmaan aika samoihin aikoihin. Mä unohdan aina mainita sen, että tosiaan tällä päähenkilöllä Talonilla, sillä on tämmönen ihme miakka,
mikä ampuu miekan teriä. Siis jotkut on sanonut, että miekka, joka ampuu pienempiä miekkoja, mutta siis, no omalla tavallaan se on ihan oikein, mutta siis aina kun mä puhun tästä, niin mä unohdan mainita sen. Siis sillä on semmoinen iso miekka, mistä pystyy ampumaan niin kuin miekan teriä, mutta sitä käytetään yllättävän vähän tässä elokuvassa, sitä voitaisiin kyllä käyttää enemmän. Joo, Richard Lynch on taas jälleen kerran pahiksena tässä elokuvassa ja se vetää tässä pahiksen roolin taas jälleen kerran ihan hyvin. Ja tämä juonihan on se että tämä Richard Lynch haluaa tuhota tämmöisen kuningaskunnan tai vallottaa siis tämmöisen kuningaskunnan. Ja sitten se herättää tämmöisen jonkun vuosituhansia nukkuneen ihme velho maagi monsteri ukon henkiin. Ja sitten tämä velho maagi monsteri ukko tosiaan sitten auttaa tätä Richard Lynchin näyttelemää pahista. Ja tässä tuhoamaan sitten, oliko se Cromwell sen nimi taisi olla, joo. Se auttaa sitten tätä Cromwellia vallottamaan tämän kuningaskunnan. Ja tässä sitten tämän Talonin vanhemmat, jotka on tämä kuningas ja kuningatar, niin ne tapetaan. Ja sitten Talon niin kuin, ikään kuin jossain vaiheessa palaa kostoretkelle, siis niin kuin kostamaan vanhempi se kuolema. Mutta se on tämmöinen niin kuin palkkasoturi tässä lähinnä. Ja se vaan niin kuin, ikään kuin sattuu tulemaan vaan paikalle. Et sehän ei niin kuin mitenkään silleen niin kuin varsinaisesti tuu kostaa sen vanhempiensa kuolemaa. Mikä on ihan hauska kyllä. Tämä on mun mielestä niin kuin ajatuksella tehty elokuva. Toki tämä voisi ehkä vähän olla parempi. Tätä olisi voinut vähän hioa jostakin kulmista. Niin tämä olisi tällä listalla ehdottomasti korkeammalla. Koska niin kuin mä sanoin, tämä on oikeasti tehty hyvin. Mutta vähän jotain tästä puuttuu siis semmoista, että tässä on kyllä niinku sitä väkivaltaakin ja tässä on vähän niinku sitä niinku näihin elokuviin kuuluvaa alastomuutta ja näin, mutta se on ihan hyvä, että sille ei lähdetä mässäilemään, koska se heti tekee tästä leffasta semmoisen, niinku, että okei, no, tämä on tehty vakavamielisesti ja hyvä niin, mutta jotenkin jotain semmoista pientä viihdykettä tästä puuttuu. Yksi syy voi tietysti olla se, että mä oon nähnyt tämän leffan kerran, niin sit jotenkin ei niin kuin silleen niin paikkaa mun sydämessä vielä. Ja pakko muistuttaa sitten taas jälleen kerran, tää on sit se asia, minkä mä muistan joka kerta melkein kertoa. Eli tosiaan tää stunttimies, mikä hyppäsi yhdessä kohtauksessa kalliolta, se oli niin kuin tarkoitus olla stuntmiehenä tälle ihmeen velhomaagimonsteriäijälle. Kun tämä Cromwell sitten pettää, kun hän on saanut apua tältä velholta, niin sitten se pettää tämän ja iskee tikarilla sitä selkää ja vai vatsaa vai mihin, mutta ihan anyways. No sitten tässä tulee kohtaus, missä se hyppää kalliolta alas ja siinä sitten tämä stuntmies menetti henkeensä, koska se kompastui vissiin siihen kaapuun jotenkin, eikä päässyt ländäämään sille patjalle, mikä niin kuin oli hänelle tarkoitettu. Listan siellä 8 mennään sitten niin kuin oikeastaan tähän. No joo, mennään suoraan asiaan. Deathstalker 2. Joo, mulla on tässä 101 Filmsin tämä Deathstalker ja Deathstalker 2 samassa boksissa, mutta Deathstalker 2, Jim Wynorskin ohjaama elokuva pääsi nyt tällä listalla siellä 8, koska mulla on jotenkin tosi soft spotti tälle elokuvalle. Siis tää on niin pähkähullu, niin typerä elokuva. Siis tässä on just se, no, se sama biisi. Mä en laita sitä nyt tähän. Mä oon laittanut sen niin monta kertaa. Tai no vitut, mä laitan sen tähän. Joo, toi biisi. Mä oon ihan rakastunut tuohon kappaleeseen. Se soi tässä elokuvassa koko ajan. Ja eri instrumenteilla soitetaan. Yhdessä vaiheessa, kun tämä Monique Gabriel näyttelee siis tupla roolia tässä, eli se on tämmöinen niinku, joku vähän niin kuin ennustajanainen, joka on ollut siis kuningatar, tai se on ollut joku kuningatar, jolla on ollut ennustajan niinku kyvyt. Ja sitten tämmöinen ilkeä John Lazarin näyttelemä, tämmöinen joku miekkamestari, velhoukkeli, mä en muista osasko se taikoa, mutta ainakin tämmöinen miekkamestari jäi. Se niin kuin on duplikeitannut sitten tämän kuningattaren ja se Monique Gabrielin duplikeitti sitten on siellä niin kuin NS mukamas kuningattarena ja sitten
istuu siellä se jossain sängyssä, vähissä vaatteissa siellä, hehe. Ja sitten semmoinen joku lyhytkasvuinen mies soittaa jollain kielisoittimella tätä. Din, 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 din. Ja sitten se on silleen, viilailee jotain kynsiä siellä silleen, don't you know another tune? Niin kuin, että jengi alkaa jo kyllästyttää, että tässä... Tässä on käytetty kaikki semmoiset niinku typerät komedialliset troopit. Ja siis mä vaan jotenkin tykkään tästä. Ja siis jumalauta, Bruce Campbell olisi voinut näytellä Deathstalkeria tässä. Mä en nyt taas muista, mikä sen äijän nimi, joka näyttelee Deathstalkeria tässä. Mä viimeksi laitoin siinä mun viimeisimmässä videossa sen nimenkin tuohon kyllä ja kuvan. Mutta tota, joo, se on niinku ihan kieliposkella vetää tämän roolin, että se on silleen, että hei, mä oon nyt vähän niinku paskassa elokuvassa, hei, let's go with the flow. Ja se toimii todella hyvin, ja Bruce Campbell olisi voinut näytellä sitä. Mutta se, mitä mä niinku tykkään tässä leffassa kanssa, niin tässä on oikeasti toi se John Lazar, se pahis tässä, se on oikeasti aika hyvä mun mielestä. Ja niillä on tosi hieno se miekkatappelu lopussa, että se tota niin, katkaisee sen miekan terän, se Deathstalker, ja lyö sen niinku sen... niin kuin John Lazarin kurkusta niin kuin sisään, ja sitten se... se on oikeasti aika niin kuin gruesome kohtaus, ja se mikä tästä leffasta niin kuin tekee myös niin kuin mun kirjoissa ihan hyvän, niin on just se, että vaikka tässä on tämmöistä tyhmää hassuttelua, niin tässä on se muutamia semmoisia vähän vakavimpiakin juttuja ja kohtauksia ja näin, mutta tosi paljon typeriä vitsejä lauotaan tässä, ja, mutta tässä on väkivaltaa, tässä on tissejä ja kaikkea tämmöistä kivaa, niin tässä on vaan semmoset pienet nyanssit kohdallaan, että mä tykkään tästä semmosena niin kuin ehdoton kalkkuna leffahan tää on, mutta on tää nyt hemmetin hauska. No listan sieltä 7 löytyy sitten, no ei niin onnistunut Sword and Sorcery -elokuva, mutta kuitenkin vakavasti niin kuin yritetty tehdä Sword and Sorcery -elokuvaa tässäkin. Mutta tota, joo, listan siellä 7, Conan the Destroyer. Ja no, en mä tästä nyt rupea sen enempää lörpöttelemään. Siis me ollaan tehty tästä Ossi ja Samulin leffapodcastissa jakso viime talvena, kun meillä oli Schwarzenegger-talvi, niin silloin me höpötettiin molemmista Conan-elokuvista. Mutta se, minkä mä haluan sanoa tästä, on se, että tämähän oli mun niin kun, top 10 huonoimmat Arnold Schwarzenegger-elokuvat videolla siellä 10. Ja mulla ei ollut Red Soniaa sillä. No, tää on vähän kinkkinen tilanne siinä mielessä, koska mulla ei tällä listalla ole Red Soniaa. Mä aina sanon, että mä katon mieluummin Red Sonian kuin tämän. Mut se johtuu ehkä enemmän siitä, että mä oon kattonut tän niin monta kertaa. Red Soniaa mä en oo kattonut niin hirveen montaa kertaa. Siis on se oikeesti huonompi elokuva kuin tämä, mutta tää on jotenkin semmonen ehkä, että kun tää kattoo tarpeeksi monta kertaa, niin tästä tulee aika niinku puuduttava silleen. Mut nää ei millään voi laittaa niinku Red Soniaa tämmöisellä listalla, en voi laittaa Red Soniaa tän edelle. Mut sit kun puhutaan niinku huonommista Schwarzenegger-leffoista, niin mä tein silloin joskus ajat sitten sen top 10 huonoimmat Schwarzenegger-leffat. Ja se löytyy meikäläisen tuolta soittolistoilta, missä on mun top 10 soittolista. Niin sieltä katsomaan, jos on mennyt joskus ohi. Joo, kyllä tää kannattaa katsoa, mutta olkaa valmistautuneita pettymään, jos ette ole nähneet. Mulla on oikeasti tästä vaan tää Global Videon DVD. Mä aion kyllä tämänkin päivittää sitten vähän parempaa formaattia jossain vaiheessa, koska kyllä tää on niinku arska-leffa ja you know. Mut se on listan siellä 7, koska se on oikeesti Sword and Sorcery-elokuvana yllättävänkin hyvä. Jees, listan sieltä 6 löytyy sitten Don Coscarellin Beastmaster, tai The Beastmaster. Jees. Elikkä tässähän Mark Singer näyttelee tämmöstä kaifaria, joka sitten pystyy kommunikoimaan eläimien kanssa, karhujen ja kotkien ja panttereiden ja mitä näitä nyt villipetoja tässä elokuvassa olikaan. Se seikkailee sitten John Amosin näyttelemän tämmösen niin kuin hänen ikään kuin henkivartijan tai tämmösen tyypin kanssa. Ja sitten tämmönen Tanya Robertsin näyttelemä orjatyttö astuu mukaan heidän seurueeseensa sitten. Ja yhdessä heidän pitää voittaa Rip Thornin näyttelemä, oliko se Maxe vai mikä sen nimi oli? Mä muistin nyt nimet ihan väärin, mutta siis Max. Max on tämmönen nyt pahis, mikä nyt tekee kaikkea, mitä muutkin Sword and Sorcery-elokuvien pahikset tekee. Eli yrittää vallottaa kaikki maat ja mannut ja
tiedättekö, saada kaiken maailman taikavoimat itselleen. Tämähän on näitä vakavamielisesti tehtyjä Sword and Sorcery-leffoja, ja tämä on semmoinen omanlainen niin kuin, teos tässä genressä. Tämä kyllä niin kuin, erottuu tästä genrestä, mutta sitten taas, kun mennään niin kuin, näihin vähän parempiin Sword and Sorcery-leffoihin, niin ei tämä nyt semmoinen niin kuin, superhyvä leffa ole. Ja tästäkin mulla on Anchor Bayn Region 1 DVD, eiköhän tämäkin pitäisi päivittää. Sitten listan sieltä 5 löytyy, ei näitä kaikkia 4 elokuvaa, vaan pelkästään The Warrior and the Sorceress, eli tämä Roger Cormanin tuottamia leffojahan nämä on kaikki, Deathstalker 1 ja 2, Barbarian Queen ja The Warrior and the Sorceress. Ja niin, tämä on tämä David Carradinein tähdittämä leffa, missä sitten David Carradine näyttelee tämmöistä miekkamiestä, joka vaeltaa jossain, ehkä mahdollisesti toisella planeetalla. Tästä on puhuttu monestikin tämän elokuvan kohdalla, että sijoittuuko tämä kenties johonkin toiselle planeetalle tai toiseen universumiin, koska siellä näkyy 2 aurinkoa. Ja mä panin merkille myös tuossa, puhuin Ossin leffapäiväkirjassakin tästä, että siellä näkyy erehdyttävän niin kuin samannäköisiä logoja, mitä toi Star Wars-elokuvissa Rebel Alliance kantaa. Elikkä niin, en tiedä, onko tämä nyt joku tarkoituksellinen vihjaus sitten johonkin, tai yritetäänkö tällä nyt vähän jotain, mutta kuitenkin. Joo, David Carradine on hyvä miekkasankari. Tässä näin ehdottomasti parempi rooli kuin Roger Cormanin Dead Sportissa. Ja se sitten niin kuin tarjoaa omia palveluitaan kahdelle tämmöiselle kilpailevalle ritarikunnalle tai jollekin tämmöiselle niin kuin, eri jengille, mitä siinä yhdessä pienessä kylässä on, mihin tämä elokuva sijoittuu. Ja tämä on siis varastettu tämä juoni kourallinen dollareita elokuvasta. Ja joo, kourallinen dollareita juoni on varastettu sitten taas jostain japanilaisesta leffasta. Mutta mä en nyt muista, mikä sen nimi on. Mä ikinä muista, mikä sen nimi on, mutta kuitenkin. Ja joo, Last Man Standingissähän Bruce Willis elokuvassa on myös sama juoni. Mä en sitten tiedä, onko se tämä juoni, mikä on semmoinen niin kuin tuttu ja turvallinen, että miksi mä tykkäsin tästä. Mutta mä tykkään ainakin David Carradinein tästä niin kuin, roolisuorituksesta. Ja joo, tässä on muutama tämmöinen joku hirviö, mitkä on semmoisia tosi niin kuin, todella naurettavia, siis niin kuin, aika huonosti tehtyjä. Ehkä samaa tasoa, mitä tuossa The Barbarians elokuvassa oli se joku ihme vesikäärme, millä ne kulmakarvat vaan liikkuu, mutta silti ne ei onnistu pilaamaan tätä leffaa. Tämä leffa kuitenkin toimii ja tämä on semmoinen kuitenkin vakavamielisesti taas tehty. Ja hei, kalpene Total Recallin 3-tissinen maksullinen nainen, koska tässä on 4-tissinen nainen. Mut joo, en tiedä. Tää jotenkin vaan iski muhun niin kuin heti ensimmäisellä katselukerralla. Ja siis hyvä tunnelma. Siisti miljöö, tommonen joku aavikkokaupunki. Jossain ehkä mahdollisesti toisella planeetalla. Who knows? Mitä tän elokuvan juonen tähän niin kuin Sword and Sorcery-osioon tulee? Niin se on tätä aika perusmatskua, että joku pahis haluaa nyt saada jonkun taikamiekan ja sitten tässä on yksi nainen, joka voi sen takoa ja sitten se nainen niin kuin tyyliin pitää itsensä hengissä sillä, että se ei taos sitä miakkaa kunnolla ja niin edespäin. No, David Carradine pelastaa sitten päivän loppujen lopuksi ja kaikki ovat onnellisia. Tai no ei nyt ihan kaikki, mutta no ainakin elokuvan päähenkilö. Sitten listan sieltä 4 meiltä löytyy aina mahtavan Lucio Fulkin Conquest. Ja tästähän me lörpäteltiinkin jo aikamoinen tovi Ossi ja Samulin leffapodcastissa Samulin ja Sam Laserin kanssa. Sitä jaksosta tuli vähän huono. Me kustiin äänien kanssa siinä silleen, että meillä oli mikit liian kovalla. Ja siitä, sanotaan näin, että siitä muodostui mulle normaalia enemmän editoitavaa, mitä yleensä editoin noita Ossi ja Samulin leffapodcast-jaksoja. Mutta ei se siltikään, en pystynyt pelastamaan sitä tuotosta kuitenkaan kokonaan. Mutta joka tapauksessa, hei,
niin kuin puhuttiin meidän podcast-jaksossa, hauska tämmönen niin kuin vähän taiteellisempi, ja kyllä tässä on semmoinen hyvä Italo-touchi mun mielestä tässä leffassa, ja niin kuin, tässäkin on paljon semmoisia kivoja pieniä nyansseja, niin kuin, mistä mä tykkään, että niin kuin Sabrina Siani on se pahis, se on semmoinen kultamaskinen nainen, sitten se on puola-alasti koko leffan, sille että sillä on vaan jotkut medieval stringit jalassa ja tissit paljaana, ja siis, tässä ei liikaa selitellä asioita, tässä tapahtuu asioita, tässä on semmoinen niin kuin, tunnelma on kuin jossain Skotlannin sumuisilla nummilla, ja se toimii mun mielestä hemmetin hyvin, ja joo, tässä kyllä varmasti katsojalle herää kysymyksiä, niihin me kai yritettiin antaa siinä podcastissa jonkin verran vastauksia, mutta tämä on vähän kuin joku Dario Argento-leffa, ei sun tarvitse kaikkea tietää, että kunhan vaan niin kuin, se on niinku tyylikkäästi kuvattu ja näin. Mä tykkään Lucio Fulkin leffoista kyllä tosi paljon. Ja tässä oli mun mielestä semmoista ihan kivaa niinku perinteisen tarinankerronnan rikontaakin. Siis yritin jo podcastia varten hommata tästä jonkun 4K tai Blu-ray-julkan, mutta nyt ei just sattunut löytymään, en kerennyt sitä hommaamaan. Mutta tästä kyllä hommaa sitten ja sitten voi katsoa tämän niinku ihan leikkaamattoman, että tähän on leikattu. Tämä on tämä Kasino-videon. Oliko tämä 5 vai 6 minuuttia leikattu versio sitten? 83 minuuttia on tämä ja normikesto täällä oli muistaakseni 88 minuuttia. Mutta onhan tämä nyt hieno kasetti kuitenkin, katsokaa sitä kasetin kauneutta. Sitten listan sieltä 3 löytyy Roger Corman elokuva ja se on Deathstalker, eli Deathstalker 1. Ja tämä on juuri se niin kuin Deathstalkerin magnum opus, eli jos toi kakkonen oli selkeä niin kuin tämmönen parodisoitu versio ehkä jopa tästä ekasta Deathstalker-elokuvasta ja muistakin Sword and Sorcery-leffoista, niin tässä on niin kuin Roger Corman tuotanto, missä on yritetty niin kuin tehdä, siis silleen niin kuin ihan, no kuitenkin Roger Corman tyyliin, mutta vähän silleen niin kuin vakavamielisemmin, eli tää Rick Hill, joka näyttelee Deathstalkeria, hän on ainoa, joka on näytellyt Deathstalkeria useammin kuin kerran. Eli Deathstalkerin näyttelijä vaihtui ykkösessä, tai siis kakkoseen, ja sitten se vaihtui kolmosessa, ja sitten nelosessa otettiin Rick Hill takaisin. Nelosta mä en ole ikinä nähnyt. Taisin mainita sillä mun Sword and Sorcery-kokoelmavideollakin siitä, mutta Rick Hill on niinku se oikea Deathstalker. Vähän niin kuin jotkut ajattelee, että ainoa oikea James Bond on Sean Connery. Toki Deathstalker ei ole mitenkään niin ikoninen roolihahmo, ja ihmiset nyt varmaan vähät välittää siitä, että kuka sitä Deathstalkeria aina näyttelee, mutta minua kiinnostaa, kuka sitä näyttelee. Ja tämä Rick Hillin niin kun, portrayal on kyllä paras tästä. Ja tässähän Deathstalker on semmoinen antisankari, sleazy äijä, se pelastaa naiset, niin kun, tai pelastaa naisen raiskaukselta. Ja sitten sen jälkeen meille niin kuin yleisölle vihjataan, että Deathstalker vähän niin kuin miettii, että pitäisikö mun itse nyt sitten maata tämän naisen kanssa, kun mä pelastin tämän. Että, no, mä oon Ossin kulttikeloissa tästä leffasta puhunut ja voitte käydä senkin katsomassa. Löytyy soittolistoista kyllä Ossin kulttikelat season 2. Että. Eikä tässä saa unohtaa tietenkään sitä, että Lana Clarksoni on tässä myöskin sitten, ja hän sai sitten ns. Vähän niin kuin spin-off-sarjana tämän Barbarian Queenin, koska oli kuitenkin hyvä tässä leffassa, ja tässäkin jälleen kerran Playboy-tyttö Barbie Benton näyttelee sitten tätä Damsel in Distressia, eli tässä on niin kuin vahva soturinainen yksi pääosa, ja sitten on yksi tämmöinen prinsessakin pitää sitten olla. Ja sitten listan siellä 2. Sieltä löytyy ehkä vähän tämmöinen musta hevonen, tai en mä tiedä, Joker-kortti varmaankin, monien mielestä, mutta joo, siis Rolf Baxin Fire and Ice, tulee ja jää maa. Tää on, hei, hemmetti, paras Rolf Baxin leffa, minkä mä oon nähnyt. Tää on parhaimpia animaatioleffoja, minkä mä oon nähnyt. Ja tää on parhaimpia Sword and Sorcery-leffoja, mitä mä oon nähnyt. Ja puhutaan kuitenkin tässä niin kun loppuviimein aika yksinkertaisesta elokuvasta. Animointipuolella tässä on tietysti tehty kokeiluja, tässä on käytetty tätä rotoskooppianimaatiota, missä siis, jos mä muistan tämän termin oikein, mutta siis rotoskooppianimaatiossa siis piirretään vähän niin kuin liikkuvan kuvan päälle. Ja tässä elokuvassa on
tehty paljon kohtauksia, missä se niin kuin pääsee vähän niin kuin loistamaankin jopa. Varsinkin kun hahmot juoksee tässä elokuvassa, niin sen huomaa hyvin. Mutta joo, tässä on siis Tulen ja jään valtakunta, ne taistelee keskenään ja no Ossi ja Samuli Leffa-podcastissa ollaan höpötelty. Vuosi sitten, kun oli Sword and Sorcery syyskuu, niin höpötettiin tästä. Ja se on itse asiassa, hei, ensimmäinen jakso, missä Sam Laser on ollut vieraana meillä. Jees, pistetään hommat pakettiin ja ei varmasti ole kenellekään mikään yllätys, että mitä tältä listan ensimmäiseltä sieltä löytyy, koska tätä elokuvaa olen hehkuttanut monet kerrat ja tää on ylivoimaisesti paras Sword and Sorcery-leffa, mitä mä olen ikinä katsonut. Ja se on Conan the Motherfucking Barbarian. Joo, tästäkin ollaan tehty Ossi ja Samulin leffapodcast-jakso, ja siinäkin oli Sam Laser mukana katselemassa, ja Sam Laser näki tämän silloin ekaa kertaa, kun katsottiin sitä podia varten toi leffa. Ja hän antoi mun kanssa täydet kympit tälle leffalle, että kyllä tämä selkeästi niin kuin on maineensa veroinen elokuva. Tässä on hyvä ohjaaja, John Milius, Arnold Schwarzenegger, hemmetin hyvä Conan Barbarina, James Earl Jones, hemmetin hyvä pahis, Tulsa Doomina. Ja tässä on jumalauta vielä Mako, ajatelkaa, tässä on Mako. Ja kaikki muutkin hahmot on tosi toimivia. Mun on ihan mahdoton alkaa tässä niinku kertoa kaikkea, mistä mä tykkään tässä elokuvassa. Mutta no hei, lähdetään siitä, että hei, Conan menee noidan leijeriin, ne alkaa harrastaa siellä seksiä, noita alkaa muuttua hirviöksi, noita heitetään takkaa. Toinen alkukohtaus, aivan vitun hyvin tehty, se kun Conanin äiti pitää sitä siellä kylässä kädestä kiinni ja sitten James Earl Jones vetää Cristiano Ronaldo-maisella kierteisellä laukauksella siltä pään irti miekalla. Ja mä tykkään tästä niinku alustakin, missä Conanin isä selittää sille niinku teräksen voimasta ja kaikkea tämmöstä. Ja tässä on hemmetin hyvät musiikit, Conan vetää kamelia turpaan. Tää on jotenkin niinku jotain niin paljon isompaa mun mielestä. Ja tää on hei ehdottomasti parhaimpia Schwarzenegger-leffoja mitä on. Ja no, me palataan marraskuussa sitten mun top 100 suosikkielokuvat listauksien pariin. Siellähän me ollaan käyty 50 ekaa asiaa jo läpi, tai sieltä 51-100, mutta voin vakuuttaa, että tämä elokuva on siinä top 50 sitten. Tämä on vaan hemmetin hyvä leffa. Suosittelen niin kuin oikeasti, jos tältä listalta pitää niin kuin jotain suositella, niin se on tämä elokuva. Tämä kannattaa mun mielestä kaikkien katsoa. Jees, eiköhän se Sword and Sorcery syyskuu ollut sitten tässä. Ja sunnuntaina alkaa sitten lokakuu ja sitten alkaa tää Halloween rumpa meikäläisen kanavalla. Palataan sitten Sword and Sorcery syyskuuhun vuoden päästä. Kiitos kanavan jäsenille. Ne lukee taas tuttuun tapaan jommalla kummalla puolella tässä jossain. Ja liittykää kanavan jäseneksi, niin päästä katsomaan Roger Moore kokoelma videota. A brave man could get inside Munkar's castle and kill him. You need a fool? No, a hero. Heroes and fools are the same thing.